Kummis me nyt tehdään? Joulupukilla oli väärä paperi, eli se totta kai Toni laulaa seuraava raivi. Ilman muuta. Apulannan Tori laulaa meille Heinilä Härkien kautta. Pienen kappaleen myötä haluaisin toivottaa erittäin hauskaa joulua kaikille säädyille. Heinillä Härkien kaukalon. Sa äitinsä armaan, nukkuu poika Jumalan. Enkel varten tie, kohta luokseen vie, rakkautta suurinta katsomaan. Keskellä liljain ja ruusujen. Kiitoksia, Toni! Näpit palaa, ota oma klökis. Ai, meillä on muuten klökiäkin. Kiitoksia, Toni!